No niin, back on track. Pyörästä vähän lähden kuvaa. Naapeli. Mitä tuo noin niin? Tää on muuten paha. Tiukka kurvi. Vasen. Tässä vaiheessa on syytä muistuttaa, että nimimerkki Wallengrah Star. Ja vispi kans. Sami, joo. Kamera on your face. Kato ylöspäin. Ylöspäin. Kato ylöspäin. Mitä? Alamäki paha ja radikaali tilanne.